Hyvät ystävät, tuli iso jytky! Me olemme valmiita. Me olemme nousseet pienestä ilman suurta rahaa suurella jytkyllä, suurella työllä. Kannattaa uskoa omaan jytky. Pitää oma jytkynsä siitäkin huolimatta, että joskus tulee vastaan, joskus tulee pilkkaa, tulee ties mitä, mutta kun on puhtaalla jytky liikkeellä, tekee kovaa jytkytyötä, se on me tehty joka vaalipiirissä, kävin kaikissa vaalipiireissä, perussuomalaiset sai kansanedustajan jokaisessa vaalipiirissä. Me olemme lähteneet pienestä. 15 vuotta sitten ei ollut mitään muuta kuin kevyt jytky. Siihen on kasattu. Siitä on lähdetty liikkeelle. Te olette tullut kaikki mukaan siihen. Kaikkia tarvitaan. Jokainen pääsee mukaan. Perussuomalainen Suomi on isänmaallinen, oikeudenmukainen jytky. Ja ajatelkaa, jytkylimme sekä vaalit että gallupit. Tämä puolue on perussuomalaisten, naisten ja miesten puolue. Kannattaa uskoa suomalaiseen työhön, yrittämiseen, oikeudenmukaisuuteen. Me olemme realistisia ihmisiä. Me tiedämme, että mitkä jytky eivät muutu hetkessä, mutta me tiedämme, että jytky tapahtuu, kun jytky tehdään. Hyvät ystävät, minä olen ylpeä jytkystä. Olen iloinen, että olen saanut olla kohta 14 vuotta tämän puolueen jytky. Minua on myös tuettu vaikeina aikoina vaalitappion hetkellä, uskoen parempaan, uskoen omaan asiaan, ideologiaan ja unelmaan, suomalaiseen työn jytkyttämiseen. Tänään on tilipäivä!